te olette tehnyt myös meille tässä digitaalista markkinointia. Yhdessä on tehty niin molempiin suuntiin hommaa ja yrityksessä mietitään, että se laitetaan sinne ja sitten se saa katsojia. Mm. Ja sitten se, niin kuin, se on vähän nyt tänä päivänä ainakin se on aika utopistinen ajatus. On. Kun videoihin panostetaan, niin kyllähän niitä videoita sitten pitäisi myös markkinoida, että jos sellaisen tekee. Mm. Et ehkä liikaa luotetaan tavallaan semmoiseen niin kuin viraaliin leviämiseen. Jos tekee sen haku löydettävyyden kannalta ne kaikki asiat, mitkä kannattaa tehdä siinä alussa, niin sittenhän se saattaa jopa toimia, tai se toimiikin mediana eli sillä, että ihmiset löytää sen sieltä, vaikka sitten ei mainostaisikaan. Joo, se on hakujen kautta tosin, vaikka se on pieninä puroina, mutta kuitenkin. Silloin se pitäisi tavallaan, niin kuin videon pitäisi käsitellä jollakin tapaa jotain haettua aihepiiriä. Mm. Et mä luulen, että esimerkiksi tässä meidän tapauksessa, se mainostus oli kuitenkin sit se niinku homma A ja O. Et sanotaan, volyymit tuli varmaan siitä YouTube-mainonnasta itsestään, mutta sitten esimerkiksi vaikka LinkedInin kautta, niin sit todennäköisesti niinku kontaktit oli laadukkaampia. Mm. Niinku yrityksen YouTube-kanava, niin se videoiden soittojärjestys kannattaa suunnitella hyvin ja miettiä, että jos mä tätä mainostan, niin sitten kun se lähtee automaattisesti seuraava samalta kanavalta pyörimään, että minkä sinne laittaa. Mm. Sitten mä sain niinku muille tämmöisille referenssivideoille myös sit niinku selkeästi lisää näyttöjä. Nyt sä oot kuulemma lyönyt hynttyt yhteen uusien yhtiökumppaneiden kanssa. Joo, perustettiin uusi yritys ja oli tarve saada lisää osaamista ja lisää tekijöitä mukaan, että on ollut niin kuin positiivisissa merkeissä mennyt tämä Joo. asiat eteenpäin.